Tässä on pikkuveljeni Jyri. Tässä on äitipossu. Ja tässä on isäpossu. Pipsapossu. Hammaslääkäri. Pipsa ja Jyri harjaavat hampaansa joka aamu. Tänään Pipsa ja Jyri menevät hammaslääkäriin. Pipsa, Jyri, saako teidän hampaanne tutkia? Minulla olisi muutakin tekemistä. Aion pitää teekutsut Nallen kanssa. Niin, olisi tekemistä. Tarkastus on tarpeen, jotta suuhun ei tule reikiä. Hyvä on, isä. Jyri, onko sinun hampaat näin puhtaat? Jyri ei ole ennen käynyt hammaslääkärissä. Kummankin hampaat ovat puhtaat. Hammaslääkäri taatusti ilahtuu. Pipsa ja Jyri odottavat hammaslääkärissä vuoroaan. Odottaminen on tylsää. Minä kiinnostuin tästä lehdestä. Tässä on vain pottuja. Pipsa, Jyri, hammaslääkäri ottaa nyt vastaan. Hurraa! Tässä on hammaslääkäri Elefantti. Tervehdys, Pipsa. Oletko harjannut hampaita? Olen tohtori Elefantti. Hyvä. Kumpi tulee ensin? Minä tulen, koska olen iso tyttö. Ole tarkkana, Jyri. Istuhan tuoliin. Nousee. Suu apposen auki. Tuo ei riitä. Nyt tutkitaan suu. Tohtori Elefantti tarkastaa Pipsan hampaat pienen peilin avulla. Toivottavasti et ole popsinut paljon makeisia. Pipsan on vaikea puhua suu ammollaan. Noin, tutkittu. Onpa sinulla kauniit puhtaat hampaat. Pipsa tulee isäänsä. Saanko minä sen pinkin juoman nyt? Saat, mutta älä niele sitä, vaan sylje se pois. Jyri, on sinun vuoro. Jyri ei halua tuoliin. Ehkä voit pidellä herra dinosaurusta, kun tohtori tutkii suusi. On hauska tutustua, herra dinosaurus. Ei se ole oikea dinosaurus. Se on tehty muovista. Nousee. Pärjäät oikein hyvin, Jyri. Nyt suu apposen auki. Jyri ei halua avata suutaan. Jyri, suu auki. Tällä lailla. Sillä lailla. Tutkittu. Sinulla on vahvat ja puhtaat hampaat, Jyri. Ovatko ne yhtä puhtaat kuin minun hampaat? Ovat. Jyri on ylpeä puhtaista hampaistaan. Jyri, muista juoda pinkki juoma. Hetkinen, mikä tuo on? Mitä nyt, tohtori? Jyrin hampaat ovat puhtaat, mutta nuoren dinosauruksen hampaat eivät ole. No tohtori Elefantti on suuttunut herra dinosaurukselle. En ollenkaan. Minähän puhdistan hampaita työkseni. Saanko vesisuihkun neitikani? Hammaslääkäri puhdistaa herra dinosauruksen hampaat vedellä. Saanko kiillottajan neitikani? Kalina voi olla kova. Tohtori Elefantti kiillottaa herra dinosauruksen hampaat. Inki. Tosiaan, Jyri. Herra dinosauruskin juo pinkin juoman. Jopas, onpa herra dinosauruksella putipuhdas suu. Nyt pelottaa. Jyri pitää herra dinosauruksesta entistä enemmän nyt, kun sillä on hohtava puhtaat hampaat.